pyörähtää, pääsee siihen lähelle katsomaan, ei lähde ampumaan, pelaa keskelle, siinä on Brindley ainoana raittina tässä, tuo Modo keskellä ja Cutter Gauthier paukuttaa siitä turnauksen toisen maalinsa ja 12 tehopisteen tähän turnaukseen. Kyllä tulee karuun paikkaan nyt ylivoimamaali. Cutter Gauthierin laukaus, se ei jätä jossiteltava. Ei, se oli kyllä maailmanluokan veto, että se pääsee vielä kääntää tommosen salibändi kääntörannen laukauksen etu ylös. Aivan maailmanluokan viimeistely on tämä Hudsonilta kääntö Gauthierille, joka pääsee siitä B-pisteen vierestä tyrkkäämään etu yläkulmaan sellaisen kudin, että tietää. Kaunis maali. Yhdysvallat iskenyt ylivoimalla kahdesti. Sen ylivoimaprosentti tänään tasan 100. Joo. 3:13. Sen verran on Skandinaviumin taulussa tällä hetkellä. Nyt on siis... Are you listening? Damn.